Tutustu joulun suosikkileluihin kotona. Hae Paraatilelut esitä ja lainaa VHS-kasetti Paraatilelukaupasta. Ja voita kilpailussa upea Silja Ski Club talviloma koko perheelle Hasselassa. Keksinnöistä vain prosentti on idea. Loput työtä. Nyt Amstrad PC tekee. Sinä ajattelet. Amstrad. Tuleekohan puhdasta näin likaisesta pyykistä? Joo, kyllä. Kun mä valitsen tämän BioLuvin, siinä on kato paketti täynnä sitä liotusvoimaa. No mitäs taikaa siinä liotusvoimassa on? No just sen liotusvoiman ansiosta mä saan kaiken pyykin tahdottoman puhtaaksi ihan noin vaan, ilman kuumaa vettä. Näinköhän sä. Herra on hyvä ja katsoo. Eihän pyykinpesu mikään ongelma ole. BioLuvillin mä voin aina luottaa. BioLuvil. Tahdottoman puhtaaksi ilman kuumaa vettä. Nyt ne tuli kauppoihin. Ne makeat, ne mehukkaat Marot Clementine. Osta Marot, maista Marot, makeaa. Marot, Marot. Muistan sen kuin eilisen päivän. Ihanan Sveitsin matkani, nuo upeat ihmiset, nuo uljaat alpit ja ennen kaikkea ihana Toblerone suklaa. Tobleronen ansiosta menetin koko sydämeni Sveitsillä. Palattuani luulin nääntyväni ikävästä. Mutta mikä yllätys minua odottikaan. Tobleronea oli ihan jokaisella ärkioskilla. Nyt voin unelmissani matkata Sveitsiin aina milloin haluan. Ärkioski, vaikka mitä mielitekoja. Hyvä päivänaloitus on lämmin paahtoleipä. Viileä pinta on Roventan uutuus. Leivät se pahtaa rapeiksi todella suussa sulaviksi. Paahda sillä myös sämpylät tai lämmitä kerrosvoileivät. Luotettavaa laatua. Roventa. Ykkönen, miehen mittainen. Arvoisat luonnonystävät, käyttäkää luonnonystävän WC-paperia, talouspyyhkeitä ja mäntysaippua. Ne säästävät luontoa teille ja meille. Kiitos. Luonto kiittää luonnonystävää. Parhaat rukiinjyvät jauhetaan oululaisen omassa myllyssä. Näin syntyy maku aitoon suomalaiseen ruisleipään. Oululainen leipoo myllytuoreista jauhoista. Naamion takana. Aito ihminen. Nautinnon takaa paljastuvat. Aidot Pirkka-tuotteet. Vain K-kaupasta. Uutta, kevyttä ja kivaa. Lennokasta tarjottavaa. Broileria, jauhelihaa. Ajatar on foorumissa, unelmien ostopaikkaa. Auki joka ilta kello 8. Ajatar on foorumissa. Suurinta luksusta elämässä ovat pienet rauhaisat hetket. Luksus kultamokka. Kahvin tuntijan kahvi. T-kaupasta. Nyt Naantalista autoilijan punaiset lähdet. Kaikki plus henkilöauto. Vain 162 markkaa. Viiking maailmaan!
Kaliseeko hampaat autossa? Riipiikö raapan ääni? Hanki ihmeessä Kalix sisätilalämmitin. Kalix on helppo tapa saada auto kesälämpimäksi joka kerta kun lähdet liikkeelle. Kalix, lämpimästi sinun. Yksi, 4, 9, 5. Sonin CD-soitin mustasta pörssistä. Siellä on tietoa. Lahtelaista. Totta kai. Kontion kahvila, Vähäklöövin talo, vanha Rauma. Millalla ja voilla leivottujen kakkujen maistiaiset alkamassa. Kohta näemme, huomaako kahvilan omistajatar eroa maussa. Saija-tytär uskoo, ettei, mutta mitä mieltä on vannoutunut voinkäyttäjä Marja? No Sanny, edes kummaa se on leivottu? San sä. No sun nyt täytyisi tietää. Minne nyt? Ei edes tosi ammattilainen pysty erottamaan millalla ja voilla leivottuja leivonnaisia toisistaan. Maailmat on tosi hyviä. Miltä? Leijona sulle, leijona mulle, leijona teille, leijona meille, leijona suun, mikäs muun, raikas leijona, hyvän tuulen antaja, raikas leijona. Nyt on R-kioskissa ihan uudenlaisia joulukalentereita. Niin kuin autoja ja keinuvia kelloja ja sitten paljon tuttuja kivoja liikkuvia juttuja. Yllärinä suklaata, pehmotarroja ja vaikka mitä. Joko sulla on oma joulukalenteri? K-kaupan erikoistarjous pyykinpesuun. Teho-sertopesujauhetta saa nyt 12,80. Pehmeä sertohuuhteluaine on nyt vain 8,95 2 litraa. Pese, huuhtele, säästä. Haluamme tarjota parasta. K-kaupasta. Pieni japonaishetki. Fatserin geisha. Nautit ja kiität.